Olkoniemi, Reetta Hämäräinen, eli tämä kisan ainoa täysin naispainotteinen kuljettajapari motocrossi ilmoittamana. Ja eli nämä puolit ajavat omasta keskinäisestä kisasta. Jos meillä on täällä monenlaisia kilpailuja, niin yksi kilpailu on vuodien välinen, johon mukaan tähän kyseiseen osakilpailuun tulivat vanhoina menestyjinä näyttämään omaa vauhtiaan Jukka Korhonen sekä Samuli Vuorisalo. Ja otetaan hieman lisää vielä tuosta FST-rallisarjasta. Eli FST eli Motocross Fiesta Sport osakilpailu Otava maakuntaralli. 2-päiväinen kisa ja sai tammikuun lopun sarjan avauksesta 9 kilpailijaa kilpaili etuvetoisilla Fiesta ralliautoilla, ja nyt se on kasvanut tuo määrä tänne, eli Mikkelin 12 kilpailijaparia taistelee FST-sarjapisteissä. Ja pari ulkolaistakin vielä päällä 2 kuskia on mukana. 19-vuotiaat tulokaskuski Mika Hokkanen ja Niko Mäkinen saavuttivat kärkisiä ensimmäisestä osakilpailusta, ja niitä heidät on nimetty ajamaan henkilökohtaisten sarjapisteiden lisäksi tiimien väliseen SM-sarjaan. No, se on selkeästi nopeampi. Talvikauden kaikissa 3 osakilpailussa Ford Motocrossin oppiautoa kuljettaa nimenomaan 20-vuotias Jonna Olkoniemi, joka kilpailee vielä junioriluokassa. Hänen osaltaan FST-sarjapisteet kertyvät sen mukaan, kuinka korkealle Jonna sijoittuu rallin kokonaisaikoja verrattaessa yleisessä luokassa ajaviin vuoskuljettajiin nähden. Valtaosa kuitenkin ajaa ensimmäistä kautta sarjassa, ja nyt nämä tuoreet kasvot saavat nimenomaan 2 kovaa vauhtimittaria.